carol and sing a song. Parola, parolis, for life is short, but death is long. Parola. Stop that! Parola. Stop it! Quit that singing, will you? Eternally. I don't want to live eternally. Why did you say that to me? Get away from me! Eli terve vaan taas, ja nyt ollaan taas täällä Kinopalatsissa, eli sen takia, koska on tietenkin Night Visions, niin kuin aina tuppaapi olemaan. Tosin minun kohdaltani tällä kertaa taas hitusen pienimuotoisempi kuin mitä nyt esimerkiksi viimeksi oli, johtuen juurikin siitä sekä rahallisista että ajallisista tekijöistä, niin ainoastaan 4 leffaa. Nyt olen täällä tänä vuonna katsomassa. Kiinnostusta olisi kyllä ollut moneen muuhunkin. Toisaalta semmoisia ihan pakkokatsottavia ei ehkä ihan niin hirveästi ollut. Ehkä pari noista, mihin nyt olenkin menossa. Täällähän tosin olisi ollut kaikkia hienoja vieraita tarjolla, niin kuin esimerkiksi Sir Luigi Cozzi, eli tämä italialainen maestro monen italialaisen nerokkaan asian takaa. Mutta enpä sitäkään edes, niin kuin näitä lippuja tilaillessa, niin edes vielä tajunnut, kun sitä ei ollut siinä vaiheessa ilmoitettu. Tosin siitä, että kuinka monta Luigi Cozzi elokuvaa täällä on, niin olisi ehkä pitänyt laskea 1+1 yhteen, mutta enpä tajunnut. Joten ei nyt sitten Cozziakaan tule tässä nähtyä, plus olen nähnyt jo kaikki nämä hänen elokuvansa. Jos olisi taas ollut joku sellainen, siis mitä täällä on tarjolla, jos olisi ollut joku vierastapaus häneltä, niin sitten olisi ehkä ollutkin ihan hauska kuulla hänenkin tarinoitaan. Hänkin kun alkaa tosiaan jo iässä vähän karttumaan, niin tuskinpa toista tilaisuutta elämässä vastaan välttämättä tulee ja sillä lailla. No itse asiassa tänään nyt sitten tämä elokuva, mihin tässä menee, niin sielläkin taitaa olla ohjaaja vieraita mukana. Mutta tosiaan nyt kun saavuin tänne, niin vielä en justinsa ihan tulin töistä. Tällä viikolla olen taas vaihteeksi ollut töissä, mikä on ollut ihan mukavaa. Ja tosin nyt kyllä taas väsyttelee ikävästi, mutta tänään tosiaan vaan se yksi leffa, niin eiköhän se nyt jaksa lauantaina sitten loput. En ole ehtinyt vielä edes tarkastella tätä Lärväkettä pahemmin, mutta tässä on vielä aikaa ennen kuin leffa alkaa, eli eiköhän sitäkin sitten tule sieltä selailtua. Ja sitten tuossa nopsasti kävin läpi taas kaupan katsomassa ja sieltä tuli muutama ostos. Yhdestäkään leffasta kaikki taitaa olla kauhua, yhdestäkään en muista ikinä edes kuulleeni, joten en tiedä ovatko mistään kotoisin. Mutta jos ovat, niin varmasti sitten kotivideopulkassa joskus palataan asiaan. Mutta tänään sitten tosiaan katsomaan tällaista filmiä kuin, ei tuo, vaan tuo, eli Ebony and Ivory. Ja mikä se on? No en tiennyt itsekään, mutta se on tämän The Greasy Strangler-elokuvan samalta tekijältä myöhempi leffa, nyt uusi leffa. Ja myös The Greasy Strangler kuuluu ohjelmistoon juurikin sen takia, että tämä ohjaistaja, mikäköhän kumma hänenkään nimensä olisi. No, laitan sen varmaan tuohon johonkin. Niin hän on täällä ilmeisesti sitten paikan päälle jotakin turismassa. Muuten en itse elokuvasta tiedä yhtään mitään. Sen tiedän, että yksi tämän saman ohjaajan aiemmista leffoista jollakin aiemmalla festarilla meni sivusuunsa, koska sillä oli varsin tylsän oloinen juliste. Ja en tajunnut, että se on, enkä tainnut olla nähnytkään vielä Greasy Strangleria siinä vaiheessa. Enkä tajunnut, että se on tällaiselta tekijältä, joten ei ollut mitään intoa sitä mennä sitten katselemaan. Oho, nyt sain jonkun typerän viestin taas tuonne laukkuun, niin no, tsekkaan senkin tuossa kohta. Mutta joo, eli Ebony and Ivory ensimmäiseksi keskiviikkona avajaispäivänä 13.11. siis näin ollen. No minä olen sitten super pahoillani tästä ihan oikeasti. Ebony and Ivory live together in perfect harmony, side by side on my piano keyboard, oh lord, why don't we? Haha, ajattelin tehdä vähän eri tavalla tämän perinteisen varsinaisen arvostelusössötyksen tällä kertaa, koska tällä kertaa tuolla asemalla ei ole pyörää minulla, kun tulin suoraan töistä ja työ oli niin lähellä kämppää tällä kertaa, että en sitten pyörää sinne ottanut ja sitten en jaksanut sitä myöskään hakea enää työpäivän jälkeen, kun lähdin suoraan elokuviin. Ja ajattelen, että tämähän nyt on ihan kivaa vaihtelua. Niin etenkin, kun täällä ei sadakaan nyt enää, herranjestas, vaikka on syksykin ja kaikki. Mutta tietysti jos tää on audiomielessä ihan kamalaa, tuubaa nyt justinsa pieni tuulenvire tuntuu, että
jos tää menee sen takia plörinäksi, niin sitten en kyllä toiseen kertaan tee. Ollaan me Rauli Ylitalon kanssa joskus, kun ollaan kiirehditty näytöksestä toiseen, niin siellä hänen kanavallaan siinä juoksujalkaa kipitellessä höpötelty edellisestä elokuvasta. Ja kyllä niistä nyt ainakin selvää saa, joten katsotaan, josko vaikka tästäkin saisi. Se olisi ihan mukavaa. Tosin en tiedä, miten tämä valaistus riittää koko tälle reitille, mutta senhän aika näyttää. Joo, no minkäslainen nyt sitten oli Ebonia Daivori? No sehän oli. Joo, sehän oli elokuva taas se. Eli vaikka en oo nähnyt näitä muita hänen unohdin jo taas hänen nimensä. Opin sen siinä, kun hän siinä oli puhumassakin tosiaan, mutta nyt olen sen jo taas unohtanut. Niin en ole muita hänen elokuviaan nähnyt kuin sen Greasy Stranglerin, mutta tää on kyllä just, vaikka aihepiiri on vähän erilainen tällä kertaa, niin kyllä tää vaan oli ihan aika lailla sitä mitä odottaa voikin. Elikkä ei ole ainakaan taas kerran minkäänlaista kompromissien ottamisesta pelkoa tai omasta tyylistä luopumisen pelkoa tai minkään Hollywoodin sääntöjen kumartelemisesta pelkoa, että kyllä tää on jotenkin hyvin päinvastoin. Joku ilkeämpi ihminen voisi jopa sanoa, että ottanut päinvastoin takapakkia sitä Greasy Stranglerista. Why don't we? Joo, subscribeatkaa vaan ilman muuta. Tää varmasti houkuttelee siihen tosi paljon. Joo, kiitos tosiaan myöskin kun katsoit. Ebony, ivory, living in perfect harmony. Siis tää oli ajoittain aivan hervoton elokuva. Tyyliltään hyvin samanlainen kuin Greasy Strangler. Mut kyllä tää myös niinku ihan tarkoituksellisestikin niin koettelee myös katsojansa niinku kaikennäköisiä sietokykyjä aika paljon. Eli siellä esimerkiksi tää ohjaaja autorimme puhui muun muassa omasta toiston käytöstään, niin kuin siitä miksi hän löytää tällaisen niin kuin ihmisten hokemat ja tällaiset toistamiset niin kuin ajoittain hyvin hassuiksi. Ja se kyllä huomaa tästäkin, että tässä oli esimerkiksi eräs sellainen unikohtaus ja sitten sellainen lammaskohtaus, mitkä kyllä olivat kuin ne oli, siis kun tämä tunnelma, miten tätä nyt voisi kuvailla, niin tää on just niinku Pultti Boys kohtaa jonkun happopainajaisen tai jotain muuta vastaavaa. Että tää on niinku Ebony, ivory, oh, we all know that people are the same. Mikäs tässä nyt on ideana? No siis tämähän oli tasan tarkkaan kahden hahmon elokuva. Elikkä tässä on nämä kaksi tyyppiä, jotka on olleet, oliko Greasy Stranglerissäkin molemmat, taisivat olla. Ja tää sijoittuu vuoteen 81. Ja toinen näistä tyypeistä on nyt sitten olevinaan Paul McCartney, eli tämä ex-Beatle. Ja toinen on sitten olevinaan Stevie Wonder, eli tämä kuuluisa afroamerikkalainen sokea virtuoosi. Ja tämä jälkimmäinen juuri tulee sen ensiksi mainitun kämpille siinä sitten Skotlantiin, koska on sitä mieltä, että heidän pitäisi yhdessä biisi tehdä. Ja sitten tosiaan tämä elokuva vähän niin kuin kertoo siitä, että miten syntyy idea heidän tällaiseen kappaleeseensa, kun juurikin Ebony and Ivory. Ja se kappale ei ehkä vähemmän yllättävästi soi tässä elokuvassa missään vaiheessa muuta. Todella vänkää musiikkia siellä kyllä sitten on senkin edestä. Ja minä en itse asiassa muista, että minä olisin ikinä tätä kappaletta kuullut. Ehkä olen ja en vaan osaa yhdistää tai en muista. Mutta ei ole tuttu biisi silleen minulle, en osaa sanoa. Ja kun se ei soi siinä elokuvassa, niin en vieläkään niin kuin tavallaan osaa yhdistää. Mutta ilmeisesti se vähän niin kuin vitsi on se, että se on niin kuin tämmönen tosi
inhottu ja haukuttu ja niin kuin ilmeisesti kohtuullisen sysipaska kappale. Nyt kun pääsen kotiin, niin pitääpä luikauttaa läpi ja katsoa, olenko samaa mieltä. Useinkaan en ole. Mutta eihän sitä tiedä, eikä se todella on kamala. Mutta että se vitsi on juuri siinä, että tämä tavallaan suurena Neron leimauksena, niin kuin tavallaan tämä ilmeisesti lähtenyt ainakin tämän ohjaajan just sanojen mukaan siitä, että miten tällainen kappale on, niin kuin, minkälaiset näiden tyyppien niin kuin tavallaan se väli ja kanssakäyminen täytyy olla, että tällainen biisi on saatu aikaiseksi ja tavallaan mitä se kertoo heistä niin kuin ihmisinä. Ja tällä lailla se on siis ilmeisesti siinä on niin kuin tällainen vähän niin kuin rasismin vastainen sanoma, mutta se on toteutettu juuri silleen niin kuin mahdollisimman tolvan asti ja se jotenkin vertaa ihmisiä johonkin niin kuin pianonäppäimiin, niin kuin mustiin ja valkoisiin pianonäppäimiin tai jotain. Et siitä tulee se Ebony and Ivory, niin kuin, mikä se on, Ebenpuu ja tämä norsunluu niin kuin koskettimistoissa. Ennen vanhaan oli ja tällä viisi. Wherever you go, there is good and bad in everyone. We learn to live when we learn to give each other what we need to survive together alive. Ebony and ivory. No aloitetaanpa siitä, että niinku tää jo heti ensimmäinen kuva tässä koko elokuvassa sai minut niinku repeämään ihan täysin. Siis vaikka siinä niinku varsinaisesti vielä on niinku silleen varsinaisesti mitään niinku hauskaa tai ihmeellistä. Se vaan näyttää, kun juuri tää Stevie Wonder saapuu sinne paikalle. Mutta se, että miten se on tavallaan rakennettu ja ajateltu se kuva, silleen taas niinku tarpeettoman typerästi niinku kaikilla tavoilla. Just niinku, tää on niinku, tää on ehkä taas niitä elokuvia, että tästä on niinku lopulta hauskempi puhua toisille ihmisille ja puhua kameralle, kuin mitä sitä aina oli niinku varsinaisesti itsessään katsoa. Mut siis, jos tää jollakin voittaa puolelleen, niin juuri sillä tavalla niinku periksi antamattomalla typeryydellä, mitä tää niinku jokaisessa hetkessä niinku heijastaa ja jokaisessa valinnassaan. Ja tää on vaan niinku... Ebony, ivory, living in perfect harmony. Ebony, ivory, possu ja kärpäänen. Ebony, ivory, living in perfect harmony. Ebony, ivory, Jönsön, Bönsön ja Bönsönkin vielä. Sinne tulee vielä pimeäkin kaiken lisäksi. Voi ei. No, pimeä oli kyllä meininkikin. Ja tota... tosiaan tää ohjaaja vaikutti ihan hauskalta kaverilta. Puhui ihan mukavasti. Ei nyt hirveän pitkään puhunut, mutta... If I was trying to make a really accurate film, I wouldn't have cast these guys. Right! Thank you. You're welcome. Kummallinen taiteilija versioi toisia kummallisia taiteilijoita, mikä on tietysti ihan mielenkiintoista. Mut se just, että kun tässä ei tosiaan siis oo kuin nää kaksi hahmoa, ja se älytön Skotlannin niin kuin maisema. Niin tää kyllä oikeesti on, niin kuin, se on niin kuin, että missä se kulkee se, niin kuin se taiteen ja roskan raja. Niin sehän on niin kuin hyvin mielenkiintoinen kysymys. Ja se on kyllä aina jännää, kun elokuva vähän niin kuin jossain määrin jopa tarkoituksellisen tuntuisesti lähtee sitä niin kuin hakemaan ja etsimään. Ja tällä lailla. Ja se on kyllä sanottava, että se tavallaan se älyn väläys, että miten siihen Ebony and Ivory -kappaleeseen sitten lopulta päädytään, niin se oli kyllä, se oli jo niin kuin, se oli arttia oikein niin kuin suorastaan kokonansa ja tällä lailla. Eli tuota, tästä on taas niin kuin hyvin vaikea päättää, että mitä mieltä tästä nyt lopulta olla, koska ajoittain kyllä nauratti hyvin paljon, mutta sitten kyllä niin kuin monta kertaa, siis just se, että niin kuin tällä jälkikäteen rupeaa naurattamaan, että ei Jumala ja Jeesus, siinä oli sellainenkin kohtaus. Mutta sitten kun siellä teatterissa oot ja se vaan jatkuu ja jatkuu ja oot silleen, joo, joo. Pointti tuli selväksi 5 minuuttia sitten ja sitten se jatkuu niin pitkälle, että sitten tulee ikään kuin uudestaan hauskaa. Että oot silleen, että se ei vaan lopu ja sitten oot painat pääsi käsiisi, kun oot silleen, että huhuh.
Joo. Tää nyt ei ehkä niinku maailmanhistorian tyhjentävin arvostelu nyt millään lailla ollut. Mutta niin eikä sitä muuta oikein voi sanoa kuin, että jos yhtään kuulostaa kiinnostavalta, niin ei siinä, kannattaa tarttua itse vaan sitten omaan rohkeutensa ja antaa sille mahdollisuus. Etenkin jos se Greasy Strangler teki vaikutuksen. Itse kyllä niin kun, siitä kyllä niin kun pidän huomattavasti enemmän, koska siinä on paljon enemmän tuntuu olevan. Niin kuin siinä oli esimerkiksi sitä gorea, mitä tässä ei ollut ollenkaan. Ja monia muita tällaisia juttuja. No, mukavia hävyttömyyksiä tässäkin oli muutama, ja sehän on tietenkin aina hauskaa. Mutta se Greasy Stranglerin se koko maailma oli jotenkin niin paljon sellainen täyteläisempi maailma ja kokonaisempi maailma. Vähän niin kuin jää ontoksi just sen takia, että kun tää on niin tiukasti näissä kahdessa hahmossa kiinni. Mutta ehkä se voi joku sitten nähdä hyvänäkin puolena, että se ei tavallaan rönsyyden liikaa ja siinä kyllä oppii nämä kaksi tyyppiä tuntemaan varsin hyvin. Että joo. Nythän tässä on se hauskaa, että festivaaleilla ei ilmeisesti ole tämän elokuvan julistetta vielä. En tiedä, onko sellaista olemassakaan. Saattaa olla, että ei ole. Ja se saa minut sitten taas pelonsekaisesti aavistelemaan sitä, että mahtaako täällä sitten olla traileriakaan. No, te olette jo nähneet, että mihin vänkään matskuun minä olen päättänyt nyt sitten leikata näitä klippejä tässä, jos ei traileria löydy. Onko se sitten pultti pois sketsejä vai mitä se olisi, ainakin silleen kohtuullisen soveliasta tai sellaista. Ebony, Ivory, Ebony, Ivory, living in perfect world. Joo. Nythän nää on taas tässä tennispalatsissa. Niin kuin nyt toki tuosta alusta jo näettikin, eli ihan turhaan mainitsin. Mutta se on kyllä, että itse kyllä ihan tykkään siitä, että näitä korttelikinoja otetaan hyötykäyttöön, että tavallaan vähän silleen pitää pingpongailla niin kuin ympäri Helsinkiä, että tykkään ehkä siitä toisesta formaatista enemmän. Vaikka tässä on tietenkin se kätevä puoli, että ne on kaikki siinä lähettyvillä, että se seuraava sali löytyy helposti ja vaivatta. Mutta en tiedä. Niissä toisissa festareissa on se ilo, että se vähän tuntuu, kun koko niin kuin tämä Helsinki muuttuisi ikään kuin festivaalikentäksi, eikä pelkästään yksi tollainen Finkinon niin kuin sali, missä, tai se teatteriympäristö, missä on sitten kaiken maailman Pixar-leffojen julisteet, siellä sikisoki sekaisin sun muut. Se jotenkin se on vähän nahkeempaa ja en niinkään sitä pidä. Mutta meneehän se. Tärkeintä tietenkin, että saavat. Ja eihän niin kuin teatterisaleissa ole mitään vikaa. Että sehän on ihan jees. Tärkeintä, että saadaan tällaista hyvää festivaalitoimintaa Suomeenkin. Kivasti ja tällä lailla. Joo. Se on kyllä harmi, että enempää en näitä leffoja nyt sitten tässä tosiaan tulee näkemään. Esimerkiksi siellä olisi taas kerran jäi haaveeksi se, että olisi ollut sen koko yön siinä sitten lopuksi sen lauantai-sunnuntai välisen yön. Jonain vuonna se pitää kyllä vielä vetää niin kuin ehdottomasti, mutta taas kerran ei nyt, ei ole mitään toivoa, että olisi edes päässyt sunnuntai aamuksi sinne, saati sitten, että olisi ollut koko yön siellä, joten ei tule mitään. Mutta joskus, jonain kauniina päivänä vielä. Ja siellä olisi viimeisenä elokuvana esimerkiksi juuri 9 aikaan aamulla, sunnuntai-aamuna, ollut Mac and Me, mikä olisi kyllä todella kiinnostanut nähdä. Vähän samantyylinen leffa kuin tämä Juan Piquer Simonin ETV, minkä näin silloin. Oliko se nyt viime vai toissa kerralla? Eli tällainen ET-ripoff, kummallinen sellainen. Ja tämä on vielä samalta ohjaajalta, joka on myöskin tehnyt mahtavan klassikon Tammy and the T-Rex, minkä vasta katsoin vähän aikaa sitten ja mistä saattaa tulla juttua sitten kotivideopulkassa esimerkiksi jossakin kaunissa vaiheessa. Mutta joo, nyt minulla on ainakin huomenna vielä töitä. Tää on hauskaa, että tää on vähän tällaista oikein pätkätöiden pätkätyötä, että aina niinku edellisenä päivänä saan tietää, jos niinku, tai siis niinku aina yhtenä päivänä saan tietää, onko seuraavana päivänä työtä. Että
Nyt tiedän, että huomenna on työtä, mutta ylihuomisesta eli perjantaista ei ole vielä mitään tietoa. Eli nämä minun kiireenikin on vähän tällaisia henkilökohtaisuusluontoisia tässä vaiheessa, kuten voitte kuvitella. Mutta huomenna pitää taas jaksaa ängetä paikalle, minkä takia juuri osittain tämän päätinkin tässä kävellessä nauhoittaa. Toivottavasti tämä nyt ei ihan kamalata ollut. Katsotaan ja jatketaan sitten taas lauantaina. Noin, lauantai aamu, kello jotain vähän yli 9:30 kai. Ja nyt olen tässä jo valmis lähtemään, vaikka eikä ihan näin aikaisin kai tarvitsisikaan. Mutta olen kuullut, että siellä olisi tällainen leffakirppis. Ja se on ollut aikaisempinakin vuosina, mutta joko minun leffat on olleet myöhemmin, tai sitten niitä on ollut niin paljon siinä päällekkäin, että en ole siellä ehtinyt käymään. No tänään pitäisi ehkä sitten pystyä, kun tosiaan vain 3 elokuvaa tänäänkin käyn katsomassa. Eli nyt sitten lähtee liikkeelle tällaisella hienoudella. Eli tässä muutama puteli ja tölkki. Ja niitä lähden roudaamaan sitten tuonne kaupan suuntaan. Ostan sieltä jonkinlaisen aamupalan siinä samalla itselleni ja sitten loput jää käteisvarannoksi tätä leffakirppistä varten, koska jos sinne tosiaan ihmiset tulee myymään, niin epäilen, että siellä ei varmaan visa hirveästi vingu, joten näillä nyt sitten mennään. Eiköhän näillä nyt jotakin saane. Ja juuri lähdettiin liikkeelle. Ja nyt selostan elokuvasta, kun juna on vielä kohtuullisen tyhjä. Vaikka onkin kauhean nälkä ja en pääse nauttimaan minun -30, mikä tää on. Jeff Lunden chili delikaura 3 leivästä, niin no, sentään vaniljakoolasta otettiin jo hömpsyt. Mutta mitä tänään mennään katsomaan? Tänään mennään katsomaan uudehkoa versiota, siis ei remakea, vaan uudesti leikattua versiota yhdestä maailman historian mielenkiintoisimmista elokuvista, nimittäin Caligula, The Ultimate Cut. Kyllä, ja enpä tiedä, en nyt ihan joka leffasta, en mitään uusita leikkausta nyt välttämättä vaivautuisi teatteriin menemään katsomaan, siis niinku ihan saliin itsensä, siis isolta ruudulta ja näin. Mutta tässäpä onkin aika jännä juttu takana, että tästä tosiaan kaivettiin kaikki ne raakamatskut esille, ja niitähän oli joku tyyliin 90 tuntia tai jotain tällaista. Ja ilmeisesti yli puolet tämän uuden version niistä kohtauksista onkin koskaan aikaisemmin näkemättömiä. Et siinä mielessä niin kun aika villiä, ilmeisesti lähempänä sitä Tinto Brassin alkuperäistä tarkoitusta. Et nyt siellä ilmeisesti ei sitten ole näitä penthouse-kohtauksia, niitä mitkä on niin kun Brassin tietämättä ja suostumatta sinne myöhemmin leikkailtuja tällä lailla. Ja vaikka sen nyt voi tietyllä tavalla nähdä tällaisella vähän niin kuin ikään kuin nössöyttämisenä, niin en tiedä, siis kun se alkuperäinenhän on juurikin niin hajanainen, se tietenkin tekee sitä myös hirmu mielenkiintoisen. Mutta koska se on oikeasti myös jännittävä tarina, tämä Caligulan tarina, niin jos sen saa niin kuin paremmin toimimaan, niin oikeasti kyllä kiehtoo kyllä kovasti. Että mielenkiinnolla niin kuin lähden katsomaan. Se normaali versio, se mikä Suomessakin on parinkin kertaa julkaistu, niin se on nähty niin moneen kertaan, että nyt en sitä tosiaankaan tätä varten tullut uusineeksi, mutta niin kuin jännityksellä kyllä niin kuin seurailen, että mitä kaikkea sieltä on sitten muutettu ja toimiko se paremmin vaiko huonommin. Mielenkiintoisemmin vaiko vähemmän mielenkiintoisemmin? Mitenkä se toimii? No joo, kohta se selviää. Onpa muuten pahaa 3 leipää. We begin a new era. Hey! Noin. Nyt on elokuva katsottu ja nyt on vielä tässäkin vaiheessa about melkein 2 tuntia siihen seuraavaan, joten tulin sitten tähän lähistöllä olevaan tuttuun ja turvalliseen Helsingin yliopiston pääkirjastoon
siitä jaarittelemaan tällaiseen hiljaiseen tilaan. Ja vieläpä kutoskerrokseen, jossa on soveliaasti tuo antiikin tutkimusosasto tuossa ihan vieressä itselleni. Hirmu tärkeä ja tietenkin vielä jossain määrin jopa soveliastikin, kun Kalikulaa kuitenkin käytiin katsomassa ja tuolla. Toki minähän tämän instituution niin kuin, opiskelija olen ollut enää kohta vuoteen, mutta minulla on kuitenkin edelleen kirjastokortti täällä ja kai tämä nyt niin kuin, silleen muutenkin kirjastokaa jo. Toki kuten sanoin, tätä tilaa en ole varannut, eli jos minun potkastaan täältä jossain vaiheessa pois, niin sitten pitää löytää toinen paikka. Mutta puhutaanpa ennen kuin näin ehkä käy. Eli Caligula Ultimate Cut. No joo, tämä oli oikeastaan just sitä, mitä vähän niin kuin olin tätä toivonutkin, että tämä teki tämän elokuvan silleen paljon fiksummin. Ja niin kuin silleen tavallaan nyt tämä tarina ihan oikeasti tässä toimii. Ja näette hienojen näyttelijöiden roolisuoritukset ja kaikki tällainen pääsee ihan niin kuin kunnolla oikeuksiinsa. Että se tavallaan se, paitsi siihen holtittomaan rivosteluun, niin myöskin sellaiseen ylenmalkaiseen reuhottamiseen keskittyy tämä niin kuin tämä, se varsinainen versio, se normaali versio. Ja hyvänä esimerkkinä on vaikkapa just tämä kohtaus, mitä minä olen hyvin usein spämmännyt näihin minun videoihin, missä se Caligula eli Malcolm McDowell niitä asiakirjoja leimailee siinä ja sitten niin se lähtee sieltä lapasesta. Niin tässä oli ihan täysin niin kuin se sama juttu periaatteessa, mutta ihan täysin toisenlaisella idealla, niin kuin toisenlaisella toteutuksella, että selkeästi niin kuin ne on siellä kuvauksessakin niin kuin varmasti vähän niin kuin pähkäilleen, että mitenkäs tämä nyt kannattaisi hoitaa ja ottaneet erilaisia versioita siitä ja muuta. Ja vaikka se just tykkään tosi paljon siitä, mitä on käyttänyt niin kuin näissä videoissa, niin siitä kohtauksesta, niin tässä se on ihan toisenlainen ja se tavallaan nimenomaan sopii siihen tarinaan ihan eri tavalla. Ja nyt, niin kuin, nyt just on lähdetty sitä tarinalähtöisesti niin kuin liikkeelle, että nyt on ihan eri tavalla niin kuin pohjustuksia, lunastuksia, ne kohtaukset on niin kuin oikeassa järjestyksessä, kaikkea muuta tällaista, mikä on niin kuin silleen ihan semmin fiksuja. Tosi paljon huomasin myös sitä, että niin kuin, vaikka siellä on niitä samojakin kohtauksia, niin tavallaan ne on siihen normaaliin versioon jätetty sellaisessa niin kuin enemmän, niistä vaan se spektaakkelimaisuus. Hyvänä esimerkkinä siitä sitten taas se klassinen ihme pään katkomisvempele, se liikkuva seinäsysteemi. Niin siinäkin niin kuin sehän on siinä totta kai niin kuin iso ihmeellinen älytön niin kuin päräyttävä niin kuin varmaan paras esimerkki tästä tällaista Batman and Robin -roomasta, missä niin kuin kaikki on niin kuin loppuun asti ihmeellisesti suunniteltu ja kaikkea muuta tällaista niin kuin kummallisen taidekäsityksen kautta ja muuta kaikkea tällaista. Niin se on jätetty siihen, mutta sen kohtauksen varsinainen pointti on niinku leikattu kokonaan pois, se että mistä siellä niinku keskustellaan ja muuta kaikkea, tai ei nyt ihan kokonaan, mutta niinku suurimmaksi osakseen. Ja tässä on sitten kaikki tollanen tuotu sinne takaisin. Tosi monissa tutuissakin kohtauksissa on just ihan toisenlaisia niinku otoksia, mitkä niinku antaa näistä hahmoista ihan toisenlaisen kuvan. No, keisari Tiberius oli ehkä tietyllä tavalla samanlaisina. Se on tosi hauskaa, että tämä Peter O'Toolin tosi sellainen niinku elämän tuulissa rähjäytynyt ja jatkuvasti känniläinen keisari on niinku silleen edelleen ihan yhtä niinku överi hahmo kuin mitä se on aina ennenkin ollut. Ja oikeastaan hänenkin tutustutaan jopa vähän enemmän tässä näin, mikä oli ihan sillä lailla hauskaa. Ja just vaikka tämä, että nämä hahmot, niin kuin tässä oli paljon niitä juttuja, mistä minä just puhuin Caligulan kohdalla siinä minun antiikin Rooma-elokuvista videossani. Niin kuin aikaisemminkin ne toki oli siellä, mutta ne oli enemmän niin kuin silleen, että sun pitää vähän niin kuin silleen skarppina poimia sieltä. Tässä ne tuodaan niin kuin kunnolla framille, niin kuin vaikka just tämä, että Caligula oli tosi silleen, niin kuin, että mitä enemmän hän tavallaan pilkkasi ja ivasi ja kaltoinkohteli sitä senaattia, niin sitä enemmän kansa häntä rakasti ja muuta kaikki, niin kuin kaikki tällaiset jutut. Ja just aiheutti sitä juopaa just sen tavallaan senaattorisäädyn ja sen tavallisen kansan välille. Kaikki tällaiset tulee nyt kunnolla framille, että ne ei ole vaan sellaisena ihan pienempiä silleen, että no, tuo varmaan johtuu siitä, että niin kuin tavallaan niin kuin juttuina siellä niin ja tällä lailla. Ja sitten tällaiset draamallisetkin jutut, niin kuin just se, että vaikkapa just tässä korostetaan paljon enemmän sitä Teresa Ann Savoyn Drusilla-hahmon ja sitten Helen Mirrenin Kesaria, kun hän nyt oli, niin sen hahmon niin kuin välistä tällaista ristiriitaa, että vaikka he molemmat niin kuin tavallaan on riippuvaisia tästä Caligulasta ja tavallaan hänen mahdistaan, niin sitten kuitenkin he, niin kuin se Kesarian, no Helen Mirren, niin hän ei voi ikinä tavallaan niin nousta Drusillaksi Drusillan paikalle ja muuta kaikkea tällaista. Ja kaikki tollainen oli niin kuin tosi hienosti tehty. Ja siinä oli just sellainen, että niin kuin tämä Caligula joutuu aika pahaan riitaan sen Drusillan kanssa.
just ennen kuin itse sit sairastuu. Ja silti hän kuitenkin haluaa sen siskonsa sinne niin kuin vierelleen ja kaikkea muuta tällaista. Ja sitten tietenkin, kuten nyt kaikki varmaan tiedämme, niin siinä vaiheessa se Drusillan niin kuin oma elinkaari alkaa jo olemaan aika loppupuolella ja sillä lailla. Eli I have existed from the morning of the world and I shall exist until the last star falls from the night. Although I have taken the form of Gaius Caligula, I am no man as I am all men. And therefore I am a god. Miksi tämä meidän henkilömme on sellainen kuin se on? Mitä se ajattelee, kun se tekee näitä asioita? Miksi hänestä tulee yhä niin kuin överimpi ja överimpi versio tästä? Kaikki tällainen oli niin kuin silleen, nyt lopultakin silleen niin kuin fiksusti tuotu sinne esiin. Ja se on just tosi hyvä. Ja vaikkapa just se kummallinen lintujuttu, kun siinä, musta onko se yhden vai kaksi kertaa siinä normaalissa leikkauksessa, missä Caligula säikkyy sellaista lintua. Ja tavallaan niin tässä se on semmoinen oikeasti sellainen niin kuin toistuva juttu, mikä aina niin kuin tavallaan enteilee kuolemaa. Ja on se taas ehkä silleen vähän ollut nähtävissä siitä alkuperäistäkin versiosta, mutta niin kuin ei läheskään siinä määrin kuin tässä. Ja toimi tosi hyvin, minun mielestäni. Ja sillä lailla, nyt tämä on niin kuin oikeasti sanotaan silleen niin kuin Tinto Brassin nimen arvoinen tämä elokuva. Olisi hauska kuulla, mitä mieltä hän itse tästä leikkauksesta olisi, mutta tietysti hän on sen verran ottanut nokkinsa siitä saamastaan kohtelusta silloin 70-luvulla, että ei suostu olemaan missään tekemisissä minkään Caligulaan liittyvän kanssa, joten niin kuin se sellaista on varmaan turha odottaa. Sen sijaan olisi kyllä tosi mielenkiintoista kuulla myös, mitä mieltä Malcolm McDowell tästä on, koska tämä antaa myös hänen niin kuin roolisuorituksestaan ihan toisenlaisen ikään kuin kuvan ja niin kuin ihan niin kuin toisella tavalla hillityn ja siistin. Niin kuin tavalla. Et se tuntuu, että siinä on just jätetty ne kaikkein sellaiset niin kuin älyttömimmät vedot, kun sitten taas hänellä on paljon, niin kuin, toki hän niin kuin sekoilee tässäkin, mutta se on niin kuin silleen enemmän, se on sellainen hienovaraisempi se rooli myöskin tässä näin. Ja Malcolm McDowellhan kanssa hän on nauhoittanut kommenttiraidan tuolla, kun itselläni on se Imperial Edition tästä näin, niin sille R-rated-versiolle, koska sieltäkin puuttuu ne Bob Guccionen lisäilemät lisukkeet sieltä välistä ja muuta kaikkea tällaista, mutta muuten se on niinku periaatteessa ihan sama kuin se normaali versio. Mutta hän ei jaksa niitä Bob Guccionen juttuja ja hänkin kokee tulleensa sen verran tölväistyksiä, että hän ei halua siihen ikärajattomaan versioon niin kuin koskea, ja sillä lailla, joten hän on sitten R-rated-version nauhoittanut kommenttiraitansa, samoin kuin Helen Mirrenkin. Mutta olisi tosi hienoa kuulla, mitä nämä tahot on just tästä leikkauksesta mieltä esimerkiksi. Et palveleeko tämä nyt, niin kuin tällainen, kun se elokuva niin kuin tavallaan piti olla silloin, kun he sitä oli tekemässä? Onko tämä enemmän sitä, mitä he niin kuin lähti sinne Italiaan aikoinaan tekemään? Ja kuuluisastihan Malcolm McDowell kutsui sitä niin kuin, julkaisuversiota niin kuin elokuvahistorian pahimmaksi raiskaukseksi ja sanoi, että Helen Mirren ei ole vieläkään antanut hänelle anteeksi siitä, että hän niin kuin suostutteli tämän lähtemään kanssaan, koska halusi jonkun tutun naaman sinne mukaansa ja tällä lailla. Niin olisi tosi mielenkiintoista kuulla heiltä nyt jonkinlaista uutta kommenttia niin kuin tästä versiosta, että tällainen kuin sen aina piti olla se elokuva, koska tämä oli todella vaikuttava. Nyt se tuntuu sellaiselta koherentilta kokonaisuudelta. Toki joo, kyllä niin kuin silleen, kyllähän niitä pahimpia rivosteluja toki tulee vähän sen ikävä ja näin poispäin. Et siinä mielessä se alkuperäinenkin versio, ja se on niin, kuin niin semmoinen mielenkiintoinen sekasotku, kun se on niin kuin visiot niin kuin lyö vastakkain tällä lailla, niin se on niin kuin siinä määrin niin kuin se on niin kuin täysin uniikki osa elokuvan historiaa, mutta niin kuin tämä on niin kuin kokonaisvaltainen elokuva, ja just sen takia niin kuin olisi tosi, niin kuin, on todella niin kuin ansainnut paikkansa mielestäni, ja kyllä jos tämän, niin kuin tiedän, että tämä on julkaistu fyysisenäkin, ilmeisesti ainakin nelikoona, koska nelikoona skannattiin kaikki ne alkumatskut ja alkuperäiset materiaalit ja muut kaikki tällaiset restauroitiin ja muuta. Itselläni hän ei noita 4K-vehkeitä vielä ole, mutta jos tää jonain vähän keykäisempänä formaattina olisi saatavissa, niin kyllä kiinnostaisi hankkeen. Tai sitten viimeistään sinä päivänä, kun joskus kauan tulevaisuudessa todennäköisesti minullakin on rahaa jotkut 4K-vempeleet hankkia ja asun isossa kämpässä, missä voi olla vähän isompi telkkari ja niin poispäin kaikkea tällaista. Niin ehkä sitten ainakin viimeistään siinä vaiheessa, tosin onko tätä silloin enää mistään saatavilla, niin se on sitten taas hyvä kysymys. Onko nytkään? En tiedä. En ole käynyt pienessä leffakaupassa vaikka pitkään aikaan. Now the fun begins.
just one neck. Kill! I am the great Caesar. No se pitää sanoa, että ainut missä tämä ehkä vähän, tai en tiedä häviääkö siinäkään alkuperäiselle, mutta missä tämä voisi ehkä mahdollisesti silleen ehkä tykkää sitä alkuperäistä versiosta enemmän, muuta kuin sen häpeämättömän rivoidun suhteen, niin on myöskin se, että tässähän siis se musiikki on myöskin sävelletty uudestaan. Ja tämä ei ollut lähimmäinkään sitä niin kuin maailmanhistorian niin kuin kamalinta nykyaikaisuus jyrinä pörinä musiikkia, että tämä se kyllä niin kuin, sinällään niin kuin toi niitä tunteita sillä lailla esiin. Esimerkiksi just vaikka siinä kohtaa, kun Drusilla kuolee. Se oli tosi vakuuttava ja just se musiikki niin kun teki siitä niin kun ihan, siis se oli kuin sen olisi nähnyt ensimmäistä kertaa, vaikka se on niin kun näitä tuttuja kohtauksia sinällään siitä alkuperäisestä ja sillä lailla. Mutta just se, miten sitä musiikkia oli siinä käytetty ja leikkausta ihan eri tavalla, niin vau, se oli siistiä ja muuta. Mutta sitten muuten, kun siis siinä alkuperässähän myös se musiikki on semmoista hirveätä sekametelisoppaa, että siinä on se hieno We Are One-kappale, mikä on siis tämä niinku rakkausteema Drusillan ja Caligulan välillä, niin sehän on superkaunis kuitenkin. Mielestäni se on just hyvä, että, tai se on tavallaan hauskaa, että tavallaan näiden kahden tällaiselle niinku sopimattomalle rakkaudelle on kuitenkin tehty tuollainen niinku tosi herttainen tavallaan biisi, mistä sitten on vielä tehty hienot 70-luvun diskoversiot, sun muut kaikki vastaavat tällaiset. Se on tosi hauskaa. Sitten siinä on niitä mistä liian klassisesta musiikista ja oliko se pähkinänsärkiä baletista vai jostain oopperasta vai mistä revittyä musiikkia ja sitten on sitä valmiiksi sävellettyä musiikkia. Siinä oli kaikkea tällaista taas vähän niin kuin sikisonkin sekaisin, mutta koska sitä oli sikisonkin sekaisin, niin se tavallaan myös varmisti, että siinä on tavallaan semmoisia niin kuin teemoja, mitkä niin kuin just niin kuin jää ihmiselle mieleen ja tavallaan niin kuin nostaa tavallaan näitä juttuja esiin, niin kuin just vaikka Drusillan ja Caligulan välinen teema, tai sitten niin kuin semmoinen niin kuin mielisairaan vallankäytön teema ja kaikki muut niin kuin tällaiset näin. Ja tästä taas vähän sitten se kuitenkin jäi sitten puuttumaan, että se oli taas, vaikka se ei ollut sitä sellaista niin kuin Hans Zimmer hörinäpörinää, niin kuitenkin se oli vähän niin kuin sellaista niin kuin, kuitenkin jossain määrin yksi ilmeistä ja sellaista vähän niin kuin, että se kyllä toi niitä tunteita esiin, mutta se ei ole sellaista niin kuin päähän soimaan jäävää, hyrältävää musiikkia sitten kuitenkaan. Ja siitäkin varmasti on mielipiteitä, kummasta tykkää enemmän ja näin poispäin. Mutta minulla ainakin niin kuin se, just se alkubiisi esimerkiksi siitä Caligulasta, mikä se taisi just olla siitä jostain oopperasta tai jostain, niin se jää aina päähän soimaan ja niin poispäin kaikkea tällaista. Ja aina yhdistä se on vielä hauska, kun sehän soi niin kuin monessa muussakin paikassa tietysti, kun se on vain tämmöinen klassinen biisi. Niin sitten se tuo aina minulle Caligulan mieleen, mikä ei varmaan ole ollut niin kuin säveltäjänsä alkuperäinen tarkoitus tai muuta. Vähän samalla tavalla kuin 2001 Space Odysseyssa on se Also sprach Zarathustra, niin aina kun sen kuulee, niin ainahan siitä tulee 2001 Space Odyssey mieleen ja muuta kaikkea tällaista. Mutta ehdottomasti katsomisen arvoinen tämä uusi versio, vaikka ei olisi nähnytkään koskaan sitä vanhaa versiota, koska tässä tämä elokuva on niin kuin kaikkein silleen niin kuin päräyttävimmillään. No niin, nyt tulin tähän paikalliseen kahvilaan elokuvan jälkeen nautiskelemaan nuudeliannoksen, mutta se annos vielä tuolla vähän viipyy. En ole täällä aikaisemmin syönyt lämmintä ruokaa, mutta täältä saa hirmu hyviä leipiä, mitä olen kyllä nauttinut tuossa aikaisemminkin. Tähän väliin sitten pari sanaa siitä elokuvakirppiksestä. Kävin nimittäin sielläkin. Tosin ei se aamulla vielä ollut auki, kun tulin tänne. Olisiko ollut 11 aikaan täällä, kun 12 jälkeen vasta Caligula alkoi. Ja siinä vaiheessa jo oli vielä kaikki nämä portit kiinni ja ei päässyt koko tennispalatsiin ja näin poispäin, joten se oli vähän hukkareissu siinä mielessä. No kävin sitten Tokmannilla ja kierrätyskeskuksessa pyörimässä ja aikaa tappamassa ja tällä lailla. Mutta sitten Caligulan jälkeen se oli se elokuvakirppis auki. Ja sitten siellä kävin ja tosiaan se oli ehkä vähän vähemmän sitä porukkaa kuin mitä olisi kuvitellut, vähän vähemmän myytävää myöskin, mutta sieltä tuli taas, kyllähän ne taas tuli ne pulloautomaatista saadut rahaset sinne syydettyä, joten katsotaanpas mitä, minulla on ihan sitä varten kaikkia tällaisia typeriä ostoksia varten täällä kassin mukana, siellä on tosiaan sieltä Tokmanniltakin jotain juttuja ostettu. No niin, mutta katsotaanpas nyt nämä lehvat, mitä minä ostin. 3 kappaletta asioita nyt sitten tähän väliin.
Ensinnäkin ostin taas yksi Alone tuotantokausi. Tämä tällä kertaa kuudes. Onko tämä nyt kokonainen vai? On vissiin. Siellä on kaksi levyä sisällä, kuten näkyy, voi veljet. Eli näitä lisää. Näitähän minulla jo on vaikka kuinka paljon, mutta... Joo, se ihan kiva. Ja sillä lailla. Sitten joku tämmönen pätkä. Body of Evidence. Joku Madonnan K-18 filmi. Tai siis ei vissiin hänen ohjaamansa kylläkään. Directed by Uli Edel. Ei sano yhtään mitään. Mutta tästä muusta joskus kuulein, ja kyllähän se Madonnakin vähän kiinnostaa. Ja tämä ei ollut kuin 15 euroa. Siinä samassa pöydässä olisi ollut pari muuta, itse asiassa suoraan sanottuna paljon kiinnostavampaa pätkää, mutta ne huiteli siellä jossain 40 tietämillä silleen, että joo, annetaanpa olla, ja näin poispäin. Harmi sinänsä, koska oli tosiaan pari sellaista, mitkä olisi oikeasti kiehtoneet. No sitten vielä, olisiko ollut peräti viimeisestä pöydästä, minkä ohi siitä lähtöä tein, niin tuli sitten hommattua tämän vaan hänen isänsä Mario Bavan ehkäpä kuuluisin teos Blood and Black Lace, tosin sehän nyt ei ole sen alkuperäinen nimi, laitetaan tuohon noin alkuperäinen nimi, kivasta tai alkuperäinen juliste ja sillä lailla, mutta siis kun minullahan on ollut sellainen vähän niin kuin huono tuurikin ehkä Mario Bavan kanssa, että on nähnyt hänen näitä, no siis siitä Diabolikistahan minä tykkään ihan aidosti, tosin en ole sitäkään vuosiin kyllä nähnyt. Mutta se on ihan hauska ainakin muistaakseni. Mutta nämä hänen varsinaiset kauhujuttunsa, mistä hänet niin kuin tunnetaan ja muistetaan, niin häneltä on nähnyt pari, ja ne ei kyllä todellakaan niin kuin kovin kummosta vaikutusta tehneet. Että vaikutti vähän liian sellaisilta, niin kuin, että no, haluttaisiin olla hyviä elokuvia, mutta 60-luvun niin kuin auktoriteetit eivät vielä anna periksi, joten ollaan sitten tylsiä ja haahuillaan vaan pirusti. Ja sillä lailla, tosin en kyllä tiedä, oliko ne vielä jotain ihmeen leikattuja, amerikkalaistettuja versioitakin vielä kaiken lisäksi saattavat olla. Ne oli muistaakseni just tällaisista halpa, ei halpa bokseista, mutta halpa julkaisijoiden muuten juttuja kylläkin, eli sekin voi olla. No tämähän nyt tosiaan, kuten sanoin, on yksi niitä hänen arvostetuimpia ja rakastetuimpia juttuja, joten jospa minustakin nyt sitten lopultakin Mario Bava-fanikin vielä tässä tulisi. Ja tämä taitaa olla Jenkki-levy, mutta tämä on Region O. Tosin tiedä sitten, onko tämäkin taas jotenkin. Toivottavasti tätä ei ainakaan leikattu tai mitään muuta tyhmää. Ainakin siellä on kaikennäköisiä bonusmateriaaleja, mikä on tietysti ihan mukavata. Katsotaan, miltä levyt näyttävät. Ihan hyviltä. Onko meillä naarmuja siellä? No on meillä kyllä naarmuja melkoisesti. No, ehkä siitä nyt vielä kalun saa. No niin, tuli tylsää, joten katsotaanpa mitä kaikkia sellaisia leffoja täällä olisi, mitä emme mene katsomaan. DC. Ei harmaa tähän juokaa, mikä se on. No sitten tietenkin The Greasy Strangler. Kyllä, se oli vissiin eilen kai näytöksessä täällä. Jotain sellaista. The Blind Beast. Jokin sorti aasialaista eksploitaatiota ilmeisesti. Olisi voinut olla ihan mielenkiintoinen, nekin kun 4K Digital Restored. Scared Shitless, sä täyttä nyt tän kerran sellanen hassuttelu kauhuin. Siinä näin ihan, olisiko tää ollut yöllä ehkä? Muistelisin ehkä. Siinä näin kyllä kaikki tämmönen kamahan kyllä aina kiinnostaa. Sitten on tämmönen kuin Chain Reactor Reactions. Ja se on taas Texas Chainsaw Homeneita, eli siitä joku dokkarepis on kaiken maailman tyyppejä mukana. Se on kyllä jännä, että just satuin tekemään sen oman Toby Hooper-videoni, niin kuin vannon, että niin kuin täysin tiedostamatta, että Texasin tekemisestä on 40 vuotta. Ja tavallaan just silloin, kun julkaisin sen, niin se niin kuin lävähti joka paikkaan. Toby Hooper, Chainsaw Massacre, bla bla bla, jotenkin. Silleen tosi kerrankin onnekas ajoitus ja näin poispäin. Mutta ihan täysin niin kuin sitä hänen ikinä siinä videossa mainitsee, että se tekemisestä jo niin kauan aikaa on. Joo. No sitten on tää joku ihmeen Bookworm. Ja tää vaikutti kyllä aika jotenkin ikävältä. Tai silleen, että se traileri ainakin, niin kun huumori oli kauheeta, hahmot oli rasittavan tuntuisesti. Siinä on taas joku tällainen niin kun lapsukainen, joka osaa kaiken ja tietää kaiken ja on kaikessa kaikkia muita viisaampia ja kaikkea muuta tällaista. Vaikutti jotenkin tosi kauhealta. Mutta sitten toisaalta siinä on kyllä Elijah Wood ja häntä kyllä mielellään niin kuin näkisi jossain muuallakin aina joskus. Ja hänhän on, niin kuin, hänhän on hyvin kummallisia elokuvia valinnut, että siinä mielessä ehkä hän on, ehkä se traileri ei vaan kerro sitten koko totuutta, en tiedä. Mutta jotenkin vaikutti kyllä, niin kuin ei puhutellut ollenkaan. Ja sitten joku tämmönen, mikä tää on? On La Retrouve.
les pistolet sen plastiikka. Ei hajuakaan. A samurai tai onko se joku aikamatkustus samurai homma? Ei mitään hajua siitäkään. Eikä myöskään. Ei kun niitä oli se lyhäri koko ajan, se on kaikkia lyhäri juttuja. Joo. No, voi olla hyviäkin. Sitten tää joku Aasia-kaupunki. Sayara. En osaa sanoa. Voisi olla. Siis nää on just sellaisia leffoja, että jos olisi paljon aikaa, olisi paljon rahaa. Niin miksei näitä kaikkia tällaisiakin menisi katsomaan. Tosi moni niistä voisi olla hyviä, mutta kun ei oo, niin ei oo. No sitten on tietenkin Contamination tai Alien Contamination. Ja sehän on hieno elokuva. Sehän on just näitä Luigi Cozzin elokuvia ja se on arvostettu blogissani joskus aikaisemmin. Eli laitan varmaan sinne sitten linkin vaikka tuonne alas. Siitä on joku. Onkos tää nyt sit taas jostain Itä-Euroopasta vai mistä? Parvulos vai Espanjasta, Meksikosta, en tiedä. Voi olla ihan jännä, en osaa sanoa. Tää on just sellainen, että tää vähän näyttää siltä, kun silloin joskus 2009 aikoihin oli näitä just näitä kaikkia näitä latinalaisen Amerikan ja Espanjan näitä ihme kauhu kaikkiin brutaalein elokuva ikinä ja sit se on niinku maailman tylsintä shaisea koskaan jutulta. Mutta että ehkä tää ei oo sellainen, ehkä tää on ihan jees. Niissä oli jotenkin vaan nää kannet oli aina ihan just, tai julisteet oli just tällaisia. Sitten taas joku asia on. Twilight in the Warriors World In. Ja seuraavaksi sitten tosiaan nyt tässä on vielä aikaa, mutta kirjastokin menee kiinni jo niin kuin tuntia ennen kuin elokuva alkaa, joten pitänee kohta varmaan nyt kohtapuoliin tässä pitänee lähteä. Ja enpä minä täällä nyt hirveästi, tosi voisin siellä kirjaston ilmaislaarilla vielä käydä, että on poistettu taas jotain hassua. Tämä on nimittäin sellainen kirjasto, että täältä joskus löytää jotain tosi kummallisia ja vänkiä juttuja, mitä on poisteltu, niin kuin saa ottaa ilmaiseksi ja sillä lailla. Käynpä siellä kurkkaamassa, olisiko siellä tällä kertaa sitten mitään. Mutta tämä seuraava elokuva, mitä menen katsomaan, on tällainen kuin Children of the Wicker Man. Ja mikä se sellainen sitten on? No siis Wicker Man on yksi minun niin kuin kolmesta lempielokuvasta ikinä. Ja tämä on siitä tehty tämmöinen dokkari, sitten, minkä on vieläpä tehnyt tämän Robin Hardin, eli sen ohjaajan, niin poika. Hän oli joku tyyliin James Hardy tai Edwin Hardy tai King Edward II Hardy, jotakin sellaista. Ja ilmeisesti hän on vieläpä täällä paikan päällä, joten niin kuin tämän suuren legendan Wickermanin tekijän poika on täällä. Ja kyllä jos hän vielä jotain kertoilee lisää isästään, niin haluan kyllä kuulla. Mutta siis tosiaan näillä festareillahan on aina ollut tällaisia kiinnostavia dokkareita. Muun muassa Alienista oli siinä yhtenä vuonna, Joe D'Amatosta oli, olisiko ollut se Troll 2:sta tehty, Best Worst Movie, vai mikä se nyt olikaan, niin sekin joskus, ja kaikkea tällaista. Ja yleensä ne on aina jääneet silleen vähän niin kuin paitsioon, että niin kuin jotain muuta siistimpää on ollut, tai ainakin kiinnostavampaa on ollut samaan aikaan, joten niin kuin vaikka just sen Joe D'Amato-dokkarin kanssa päällekkäin oli tämä Mad God, mikä sitten oli kyllä niin kuin silleen visuaalisuudestaan huolimatta pieni pettymys noin muuten, mutta kuitenkin niin kuin tommonen leffa, että niin kuin stop motion animaatio ilottelu, no ei sitä voi jättää väliin, joten näin, joten sitten ne dokkarit on jääneet, mutta tämä tosiaan, koska Wicker Man, yksi mun suosikkielokuvia koskaan ikinä milloinkaan, siis rakastan sitä elokuvaa, niin todellakin tätä olen menossa katsomaan, koska eihän näitä myöskään niin kuin hirveästi sit liiku silleen niin kuin vaikka fyysisenä julkaisuna, no se Troll 2, se nyt on saatavilla, mutta nämä muut eipä ole tullut missään vastaan, joten niin kuin todellakin, jos tämä on taas ainut tilaisuus se nähdä, niin näenpä, ja varmasti ainakin ainut tilaisuus nähdä tämä nuorempi herra Hardy keskustelemassa isästään ja isäsuhteestaan ja isänsä töistä ja ties mistä asioista, joten sinne siis. Our dad had directed a film called The Wicker Man. But to me, it was always the film that f***ed up my family. No niin, täällä sitä taas ollaan. Tulin tähän tällaiseen syvennykseen sen takia, että täällä olisi mahdollisesti vähän tuulen suojaa tuolla. Tuntuu nimittäin tuuli puhaltelevan, joten toivottavasti se ei tänne nyt sitten kantautuisi ja tätä ääntä taas kerran pilaisi. Kyllä se kävelykuva kyllä tuntui ainakin, mitä nyt silleen vähän selailin sitä tuossa, niin tuntui olevan ihan ok, että en ole vielä ehtinyt leikata mitään tästä millään lailla, mutta huomenna sitten alkaa varmaan se urakka. Ja kello lumpsahti just jotain puolta yötä,
Eli myöhään hän siellä taas meni, tosin siellä tennispalatsissahan vasta bileet tässä vaiheessa alkavat. Mutta ennen kuin mennään minun iltani päätöselokuvaan, niin tietenkin pitää nyt sitten puhua tästä dokumentista. The Children of the Wicker Man, tosiaan, joka oli siis Justin tämän Hardin ohjaama, eli tämän toisen näistä Hardin ikään kuin oman, tai en tiedä miten ne muu, siis hänellä on hirvittävä määrä lapsia eri naisten kanssa, eri valtioissa ja ties missä, mutta nämä on niin kuin ne, joiden kanssa hän ilmeisesti vähän niin kuin hengaili juuri tämän elokuvan teon aikana ja joiden elämät hän sitten myllersi täysin, ja just tosiaan sekä tämä Justin että sitten tämmöinen toinen veli, joka ei ollut siellä paikan päällä, tämä Justinhan oli, mutta tämä toinen veli on sitten tällainen, siis tämä Justin on siis elokuvan tekijä ja jossain määrin historioitsija kai. Eli siinäkin määrin tosi niin kuin silleen heti kiinnostava varmasti tällainen juttu. Ja sitten myös, vaikka ei siis olisikaan itse sukua maestrolle ja tällä lailla. Ja sitten hänen veljensä on sitten taas tämmöinen akateeminen tutkija jonkin sortin. Joten hän oli juuri avuksi siinä, että paitsi että veljeksinä niin kuin auttoivat ja tukivat toisiaan tässä aika yllättävän rankaksikin menevässä projektissa tällaista leffaa tehdä, niin myöskin sitten tietenkin hän sitten myös tutki paljon enemmän näitä isänsä papereita ja johtolankoja ja muuta kaikkea, kun selvitettiin, että mikä tässä leffan teossa tavallaan kuitenkin menestynyt klassinen elokuva, yksi minun top 3 elokuvista, niin rakastettu elokuva, rakastan sitä niin paljon ja niin monet muutkin, niin kuin siis folk horrorin tietynlainen, ei nyt ehkä kantaisä, mutta tällainen niin kuin kulminaatiopiste, maestraalinen hieno elokuva, niin kuin upea mestariteos, kauhun sitisen keino, sanottiin monta kertaa siinä dokkarissakin ja muuta kaikkea tällaista. Mikä siinä sitten kuitenkin sen teossa meni pieleen? Ja itse tykkäsin, siis tämä on just sellainen dokkari, mistä minä tykkään, koska tämä on niinku tosi henkilökohtainen, kerron kohta vähän avaan, että miksi, mutta sen lisäksi tämä myös kertoo täydellisesti sitä sen leffan tekemisestä. Ja minäkin siis tyyppi, joka niinku luulin jo niinku tavallaan tietäneeni vähän niinku kaiken sen leffan tekemisestä jo etukäteen, koska tosiaan se on yksi lempiä elokuvia ja tällä lailla, niin siinä oli niin paljon kaikkea sellaista uutta, mitä ei kai ennen tätä dokkaria ole koskaan paljastunut kellekään, että mikä kaikki siellä niin kuin olikaan taustavaikuttajana ja mitä sen jälkeen tapahtui ja kaikkea muuta tällaista. Niin tässä on vähän niin kuin ne molemmat puolet silleen täydellisesti ja just tämä, niin kuin vähän niin kuin tätä tyyliä minäkin näillä omilla kuppasilla typerillä niin kuin mielenkiintoiset elokuvan tekijät ja syvällisemmin sössyttää jutuilla niin kuin ajan takaa, että paitsi että siinä on niin kuin tavallaan niin kuin juttuja näistä niin kuin leffoista itsestään, ja siinä on niitä toivottavasti ainakin, niin sitten siinä on myös sitä omaa kohtaista, että mitä se tavallaan merkitsee minulle, mitä se on niin kuin minun elämässäni. Ja tässä tietenkin, koska tosiaan tekijät on tämän Robin Hardin poikia, niin sitä tietenkin sitä panostaa vielä niin paljon enemmän. Ja toki tämä on muutenkin niin kuin miljardi kertaa paremmin tehty juttu kaikilla tavoilla. This is the letter we got, 2021. I have in my possession a very large quantity of personal papers, which I believe were originally belonging to Robin Hardy. Robin Hardy. Robin Hardy. Robin Hardy. Mr. Robin Hardy, who is the creator of The Wicker Man. He just didn't understand how films were made. Every time I arrived on location, there was some drama. Anarchy was in the air, and nobody really knew what they were doing. Yeah, Robin. Tosiaan sieltä niinku paljastui kaikkea tällaista hienoa, niinku just se, että tämä Robin Hardy oli niin pahasti veloissaan tätä Wickermania tehdessään, että niin kuin se leffa käytännössä oli hänen ainut tiensä kohti pelastusta ja muuta kaikkea tällaista. Ja sitten mitä käy, niin se floppaa aivan täysin. Et, niin kuin tavallaan sitä minäkään en niin kuin ollut ikinä tullut ajatelleeksi, että niin tällaiset, että aika outo leffa. Ehkä se ei löytänytkään sitä yleisöä niin kuin saman tien. Ja tosiaan se oli vasta niin kuin amerikkalaiset. Niin kuin tällaiset teinit sitten niin kuin joitakin vuosia myöhemmin, kun Christopher Lee ja Robin Hardy sai sen vietyä Amerikkaan ja siellä markkinoitua niin kuin tällaisille kollegekampuksille ja muille, niin sitten se alkoi niin kuin löytää sitä yleisöä, koska se yleisö niin kuin tajusi sen. Mutta se ihan 70-luvun alun tällainen niin kuin töpäkkä brittiyleisö, mikä oli tottunut vaan siihen Hammer-kauhuun ja tähän, ja ihan sitä studiojärjestelmää myöten, niin kuin niitä studiopamppuja myöten, joku oli kutsunut sitä just, no se klippi oli kyllä jostain Making of Dockerista otettu, koska minä olen nähnyt sen aikaisemmin, mutta just Christopher Lee siinä arkistohaastattelussa kertoo, että se joku sen levittäjä
tahon niin kuin se uusi pomo kutsui sitä yhdeksi huonoimmista elokuvista, mitä hän on ikinä nähnyt ja kaikkea muuta tällaista vastaavaa. Ja tavallaan brittiyleisö ei todellakaan niin kuin tajunnut sitä heti ja se katosi silleen niin kuin aivan täysin. Ja mitä sitten tapahtuu, kun se leffa katoaa ja tämä Robin Hardin niin kuin viimeinen toivo elämästä niin kuin ikään kuin katoaa, niin hän katoaa näiden lastensa elämästä sitten taas puolestaan. Hänen niin kuin ilmeisesti tämä vaimo, sen toisen näistä veljeksistä, niin äiti, tai siis velipuolista siis oikeastaan toisin sanoen, äiti oli myös niin kuin alkoholisoitunut ja ilmeisesti alkoholisoitui ihan pahemmin ja pahemmin, ja sitten isä on vaan silleen niin kuin fuck it, ja vaan niin kuin lähtee, ja hylkää ne poikansa niin kuin täysin, ja hylkää sen äitinsä täysin, ja tätä ennen hän oli kupannut sen äitinsä, joka oli tämmöinen ilmeisesti rikas perijätär, niin sen niin kuin koko omaisuuden niin kuin rahoittaakseen tätä elokuvaa. Eli niin kuin kohtuu mulkku temppu niin kuin silleen tolleen, että tuut niin kuin silleen, näette elämään, siitet nämä pojat, ja sitten oot silleen, että hei, niin, sinullahan on löysää rahaa, että mitä jos pistettäisiin tämmöinen leffa pystyyn, ja ilmeisesti se vaimo oli vielä ollut silleen niin kuin super sen miehensä takana niin kuin kaikessa tässä, ja niin kuin niin kuin silleen, ja niin kuin viimeisenkin penninsä antanut yhteensä jotain niin kuin nykyrahassa, oliko jotain 500 000 puntaa tai jotain muuta ihan älytöntä pistänyt siihen leffaan, ja sitten kun se karahtaa kiville, niin jätkä vaan katoaa eikä sitä näy enää koskaan. Ja ilmeisesti se muutti niin kuin tyyli johonkin New Yorkiin, johonkin tyyli puiston penkille nukkumaan tai jotain muuta, että niin kuin se oikeasti katosi maailmasta silleen. Vähän niin kuin Caligula tekee tuossa aikaisemmin Caligula-elokuvassa, kun Drusilla kuolee, niin kuin semmoinen samanlainen heilahdus ja muuta. Ja sitten just nämä pojat käsittelee tätä kaikkea ikään kuin sen elokuvan kautta, että niin kuin mitä tämä heidän elämälleen sitten teki, mitä se teki heidän äitinsä elämälle, ja muuta kaikkea tällaista. Ja niinku se oli niinku tosi, siis se meni niinku tosi syvälle niinku tällaisiin juttuihin. Ja siis minä tykkäsin niinku tosi paljon. Tämä oli just niinku, tämä oli nimenomaan super mielenkiintoinen juttu. Avasi ihan uusia puolia niinku kaikesta mahdollisesta. How come he never made any money from this film? How come he got cut out? What deal did he sign? He was clearly going bankrupt throughout this whole process. Robin Hardy abandons his family, abandons his house. Just one day he's gone. This f***ing film has been responsible for so much damage. I don't frankly know if I can carry on with this. It's dredging up too much bad juju. Somehow or other, though, we've been brought together to do this by this film. Tämä Justin, ei Justin Timberlake, vaan Justin Hardy paljastui myös hyvin tällaiseksi jännän tyyppiseksi ihmiseksi. Hän itse asiassa toimi vähän mieleen tuon Ricky Gervaisin, niin kuin ainakin hänen julkisuuskuvansa, niin kuin siinä määrin, että hän on tämmöinen hyvin sellainen peruslunki, puhelias ja sellaisella vähän niin kuin työmiestavalla intellektuelli tyyppi. Mutta tällainen niin kuin myöskin sellainen, joka sitten osaa mennä tarvittaessa niin kuin tosi syvälle ja sillä lailla, että ei missään määrin tyhmä ihminen, mutta sellainen, miltä myös löytyy tällaista huumorintajua ja niin kuin sellaista kykyä niin kuin tavallaan vähän niin kuin tavallaan ajatella myös syvemmin asioita ja sillä lailla. Ja niin kuin hän toi sen esiin paitsi siinä elokuvassa, niin myös siellä paikan päällä. Ja ilmeisesti hän on nyt kirjoittamassa kirjaa itse asiassa. Minä kysyn häneltä yhtä kysymystä. Tällä kertaa en nolannut itseäni aivan täydellisesti. En ainakaan usko näin tehneen, mikä on ihan mukavaa. Mutta kysyin kysymyksen liittyen siihen, että kun tämä Robin Hardihan on ohjannut paitsi sen Wickermanin ja sitten sen Wicker Treen, sen itse asiassa näin tässä viime vuonna, tai siis ei, tämän vuoden puolella siis piti sanoa, niin kuluvana vuonna olen nähnyt sattumalta juuri itse asiassa lokakuussa Halloween ja ennen lopultakin rohkaistuin ja katsoin Wicker Treen. Ei minusta läheskään niin kamala kuin kaikki kriitikot sanoo, mutta se on itse asiassa vertaan sitä vähän tuohon Meir Tsarkiniin, kun se teki sen I Spit on Your Gravein aikoinaan ja sitten se teki jonkun yhden toisen leffan, mistä kukaan ei ole kuullutkaan ja mitä kukaan ei ole nähnyt. Ja sitten vuosikymmenet myöhemmin, ilman että hän on ohjannut siinä välissä mitään, hän palaa niin ikään kuin takaisin tällaisen nuoruutensa suosioon nostaneen jutun niin kuin tavallaan pariin. Ja niin ei se nyt oikein, niin kuin, ei se sitten oikein enää lähde, se ei sitä samaa henkeä saa sieltä samasta pullosta enää niin kuin tiristettyä ja sillä lailla. Ja tässä oli ihan sama siinä Wicker Treessä. Mutta miksi puhun siitä, niin puhun just sen takia, että olen nähnyt sen. Totta kai olen nähnyt Wicker Manin itse asiassa useampia versioitakin siitä elokuvasta, mutta sen lisäksi just niin kuin Meir Tsarkikin, niin tämä
Robin Hardikin teki silloin joskus 80-luvulla jonkun toisen elokuvan. Ilmeisesti juuri sen takia, kun se sai tämän Wickerman sai vain sitä uutta nostetta, niin ehkä hän sitten sai niin kuin tavallaan, se ihan niin kuin käy siinä dokumentissa, sitä ei mainita siinä dokumentissa kertaakaan, mutta se käy niin kuin sinne sen aikalinjan kautta niin kuin järkeen ja tällä lailla. Niin kysyin, että mikä leffa tämä oli, kun en edes muistanut sen nimeä, mutta että tiesin, että joku tällainen sillä on Wickermanin ja Wickertreen välissä, että mikäs pätkä se oli. Ja se oli just hauska, kun tämä Justin Hardy oli se, silleen, että joo, tämmönen hieno pätkä. Hän itsekin vissiin tätä esiintyä tässä elokuvassa tai jotain. Hänet oli myös sitä Wickertreestä niin kiinnitetty tyyli varaohjaajaksi siltä varalta, että jos tämä hänen siinä vaiheessa jo perin iäkäs isänsä sattuu kuolemaan kesken produktion, niin joku tekee sen sitten valmiiksi ja kaikkea muuta tällaista. Hän kyllä osasi käyttää hyväkseen näitä sukuyhteyksiäänkin ja muuta kaikkea tällaista. Että aikamoinen veli kulta taisi olla tämä Robin Hardy ja muuta. Do you think that making a film about one's father is a stupid thing to do? Stupid, no. Challenging, yes. Ja kuten tämä Justin Hardykin siinä puhuu, niin kuitenkin toisaalta sitten taas kuinka monen ihmisen elämään tämä hänen pääteoksensa on kuitenkin vaikuttanut. Ja niin kuin tavallaan että, niin kuin se, että vaikka hänet muistetaan tasan tästä yhdestä jutusta ikinä. Et loppuuransa hän teki lähinnä mainoksia ja jotain kaikkea muuta tällaista ja työsti näitä myöhempiä virityksiä, mitkä nyt ei sitten enää olleet niin ihmeellisiä ja sillä lailla. Niin vaikka hän ei ikinä tehnyt kuin tuon yhden jutun, niin minkälainen niin kuin atomipommi se on niin kuin silleen tavallaan elokuvahistoria. Tänä vuonna on puhuttu paljon Texas Chainsaw Massacresta. Sielläkin tosiaan oli se joku Texas Chainsaw Massacre. Dokumentti oli nähtävänä myöskin. Itsehän en sitä nähnyt. Rauli Ylitalo itse asiassa kehui sitä siinä ohimennen ja muuta kaikkea tällaista. Mutta niin kuin tavallaan kyllä minusta niin kuin kaiken sen, mikä Texas Chainsaw Massacresta voi sanoa, voi vähintään sanoa niin kuin samalla tavalla myös The Wickermanista, siis niin kuin aivan täysin niin kuin uniikki, nerokas mestariteos. Ja sillä lailla ja iso osa siitä tietysti menee myös tämän käsikirjoittajan piikkiin, hän joku tämmöinen menestynyt kirjoittaja, jolta sitten menee myöskin välit poikki Hardin kanssa välittömästi sen leffan tekemisen jälkeen ja mitä liian kaikkea. Mutta siis niin kuin se on just niin kuin aina Ghostbustersin kohdalla puhutaan siitä, että miten se on tuollainen niin kuin lightning in a bottle, että niin kuin kaikki elementit on sattuneet just oikeaan paikkaan, just oikeassa kohdassa ja sillä, niin kyllä Wickerman on juuri ehdottomasti sitä. Eli suosittelen itse elokuvaa. Suosittelen tätä dokumenttia, jos se ikinä on missään nähtävillä. Ja nyt jos tosiaan tämä Justin Hardy saa sen kirjansa pusattua jonakin kauniina vuonna, niin kyllä itse asiassa kiinnostaisi jopa sekin, että vaikka hän oli vasta 10-vuotias, silti kyllä niin kuin yllättävänkin iäkäs. Minä jotenkin, silleen kun puhutaan suuren ohjaajan poika, niin odotat, että se on semmoinen niin kuin parikymppinen, sellainen nuori aloitteleva vesseli, mutta et ei, hänhän on jo niin kuin keski-iässä enää, onhan sitä nyt toki kauan aikaa, kun Wickerman tehtiin. Mutta silloin hän oli 10-vuotias, että hän ei hirveästi sen leffan tekemisestä toki mitään tiedä eikä muista, eikä vissiin ollut siellä Skotlannissakaan, missä niitä kuvattiin, mutta just se, että tavallaan kaikki se sen ympärillä oleva pöhinä ja se hitaasti kasvava sellainen niin kuin kulttimainen ja muu, niin siitä hän varmasti saa kyllä niin kuin hienon kirjan aikaiseksi, että jos tekee ja jos on jotenkin järkevästi saatavilla, niin kyllä ihan jopa kiinnostaisi lukea. Eli se nyt hänestä. Mennäänpä Vimoisen leffan pariin. Illan viimeiset hitaat oli sitten tällainen elokuva kuin Strange Darling. Minä en tiedä tästä hirveästi, mitä siis minä olen nähnyt, kun Red Letter Media on tehnyt tästä jakson. Mutta minulla ei ole suoraan sanottuna oikein mitään muistikuvaa, mitä ne siinä siitä sanoo. Ei niin kuin vieläkään, vaikka nyt katsoisin itse elokuvankin. Mutta sen muistan, että se oli kovinkin kehuva. Ja vaikka kuten olen sanonut, niin eihän hekään aina mielestäni osu oikeaan, mutta tiedän mistä ne kaverit on kotoisin, tiedän minkälaista leffoista he tykkää. Ja kun taas sanat thrilleria, kauhu ja muuta kaikkea tällaista nostetaan esiin, niin kyllä se silleen, että okei, mennäänpä katsomaan. Ja tällä lailla, ja näinpä tein sitten, eli Strange Darling oli sitten valikoitui viimeiseksi näissä festareissa meikäläiseltä. Do you have any idea the kind of risks a woman like me takes every time she agrees to have a little fun? Never thought about it that way. Of course you haven't. You're not a woman. Nyt jätän taas tarinani varmaan vähän lyhkäisemmäksi. En pelkästään sen takia, että haluan tonne nukkumaan,
mutta myös siksi, että tästä tuli justiinsa Rauli Ylitalon kanssa jo puhuttua. Hän varmaankin kanavalleen julkaisee, ellei ole jo ennen minuakin taas saanut. Kumpi ehti ensiksi? Kauhea kilpajuoksu, kumpi ehti julkaista videon? No ei siinä ole ehkä mitään järkeä, mutta niin kuin, jos hän on julkaissut jo videonsa, niin varmaan linkkaan sitten tuonne alas tai jotain. Mutta niin tosiaan siinä jo vähän heti leffon jälkeen rutusteltiin asiasta, joten en halua toistaa kaikkia niitä samoja pointteja. Lyhyesti kuitenkin kerron, mitä mieltä olin. Ja sitten tietenkin, kun nyt tänne jouduin matkustamaan tuossa taas, ja siitä on jo useampi tunti aikaa nyt tässä vaiheessa, tai ainakin puolitoista tuntia, en nyt muista tarkasti jotain sellaista, niin tavallaan nämä mietteet ovat ehtineet jo jatko kehittyäkin sitten vähän sen, joten sen verran nyt turisen kun turinaa lähtee, mutta en päästä itseäni toistamaan ihan jokaista sanomaani sanaa uudestaan. Mutta mikäs tämä Strange Darling on? No, enpä sitä teille kerro, koska se on vähän niin kuin sellainen leffa, että jos sitä tietää etukäteen oikeastaan yhtään mitään, niin ei kannata sitten sitä enää hirveästi katsoa, mikä on jo aluksi jo vähän tällainen huonohko ja ikäväkö, tai ei välttämättä, jos se noin, siis minä tykkään kyllä vaikka The Sixth Sensestä, mutta kun Sixth Sense on elokuva ihan sen twistinsä ulkopuolellakin, ja tämä vähän niin kuin, niin tässä on hyvin mielenkiintoisia ja tarpeellisia ja tälle päivälle jopa yllättäviäkin teemoja, just sellaisia, mitä kannattaakin puhua. Ja mistä kannattaa taiteilijoiden tarttua, niin sitä löytyy niin kuin paljon uutta sanottavaa, mitä ei ole vielä käsitelty uudella tavalla esitettynä ja tällä lailla. Mutta sitten miten se tämä elokuva sen tekee, niin se on kyllä vähän taas semmoista sun tämmöistä minun mielestäni. Olen kuitenkin tässä selkeästi vähemmistössä, paitsi että Rauli Ylitalo tykkäsi tästä kovin paljon, niin tämähän oli myös loppuun myyty näytös. Eli kerrankin hyvä, että ostin etukäteen liput, koska sitten se olisi taas turhan päätä harmittanut, jos olisin kävellyt sinne keskiviikkona ja sitten ollut silleen, että Strange Darling, on kyllä loppuun myyty. Ja sillä lailla. Eli hyvä näin, mutta että täpötäydessä salissa ja kauhea pöhinä tuntui olevan. Ja ilmeisesti aika kehuttu ja rakastettu elokuva ja näin. Eli taas nämä, mitä minä sanon, niin tietenkin ne on vaan taas puhtaasti minun omia typeriä mielipiteitä, niin sehän nyt pätee tietenkin totta kai aina. Is it like a love sky? Love scar. But the real issue is safety. That's life or death. So I'm gonna have to ask you a question. Are you a serial killer? What did you just say? Lyhyesti, koska näistä jo puhuttiin, mutta näitä hyviä puolia nyt tähän alkuun. Kaikki oikeastaan tekninen toteuttaminen oli oikein kivaa. Kuvaus vimpan päälle jetsulleen kivaa. Just sellaista, mistä minä tykkään. Giovanni Ribisi oli itse asiassa ollut tämän DOP:nä, eli kuvaajana. Ja enpä tiennyt, että hän tällaistakin harrastelee, mutta näköjään. Myös musiikin käyttö. Oikein mainiota. Ja sehän on niin kuin, että minä nyt olen viime aikoina paukuttanut tätä musiikkijuttua jotenkin hirveästi. Ja minä myönnän, että minä olen niin kuin, kiinnittänyt siihen paljon enemmän huomiota viime aikoina. Olen itsekin huomannut sen oikein, että niin kuin oikein kuuntelen sitä musiikkiraitaa. Ja se johtuu just siitä. Ja sori, jos nyt niin kuin tuntuu siltä, että paukutan tätä samaa asiaa ihan niin kuin liikaa kyllästymispisteeseen saakka. Mutta kun olen törmännyt niin paljon sellaiseen tosi löysään ja tosi huonoon peruspörinään, mikä on niin kuin selkeästi niin kuin vaan helppo nappula, mistä painaa, että saadaan jonkinlainen musiikkiraita sinne leffalle. Niin tavallaan se, että tässä niin kuin käytetään niin kuin sellaisia erinäköisiä biisejä tai biisin kuuloisia asioita, jotka niin kuin oikeasti niin kuin tehostaa niitä kohtauksia ja tuo niitä silleen hienosti esiin. Etenkin siellä alkupuolella. Se alku tässä leffassa on todella vaikuttava. Ja siitä tykkäsin kivasti. Toisekseen tämä on tosi hieno esimerkki sellaisesta, niin kuin näin vähän jymäytetään katsojaa elokuvan tekemistä. Että tässä niin kuin, kun tämä menee tosiaan sellaisessa epäkronologisessa järjestyksessä, siellä on eri lukuja, mitkä menee niin kuin silleen ei ykkösestä vitoseen tai kutoseen, vaan silleen, että ekana on vaikka kolmonen ja sitten vaikka ykkönen tai jotenkin tällä lailla. Ja sitten niin kuin jokainen niistä niin kuin paljastaa uusia asioita ja sitten siellä on semmoisia ahaa-twistejä. Ja ne oli oikeasti niin kuin yllättäviä ja hauskoja ja ne oli hienosti mietitty. Paljon istutuksia ja lunastuksia, mistä toki tykkää. Mutta se ongelma on juuri siinä, että katsoin joku aika sitten myös tällaisen elokuvan kuin Promising Young Woman.
Ja tuota, se on itse asiassa ihan sama juttu silleen tietyllä. Se ei ole tämmöinen epäkronologinen juttu, mutta se on niinku siinä mielessä ihan sama juttu, että no siis se oli hyvinkin niinku Promising Young-elokuva myöskin, että sitäkin kaikki kohisi ihan niinku tukkasuorana silloin, kun se tuli, ja kaikki on silleen, että mun paras ja siistein ja kaiken ympäri ämpäri kääntävä juttu ja muuta kaikkea tällaista. Ja sitten minä sen taas niinku innosta piukeana menen katsomaan, ja sitten on silleen, että niin, että tämä tavallaan tällainen tekninen kikkailu ja tällainen niinku teemojen ikään kuin, niin kuin kasvoille hierominen menee jo siihen pisteeseen, että tämä ei ole enää niin kuin oikeastaan mistään kohtaa kunnollinen elokuva. Että tämä ei niin kuin tunnu niin kuin yhtään miltä. Tämänkin elokuvan niin kuin lopussa, etenkin siellä lopussa, niin kuin, varmaan niin kuin jossain niin kuin ennen, ehkä 20 minuuttia ennen loppua, niin tämä elokuva vaan niin kuin hukkasi minut ihan täysin. Ja minulla olisi ollut siinä vaiheessa ihan sama, vaikka sieltä olisi laskeutunut niin kuin alienit siihen leffaan, tai ihan niin kuin mitä tahansa olisi tapahtunut. Sillä ei olisi ollut niin kuin mitään merkitystä minulle. Minä olin vaan niin kuin täysin niin kuin mieli kiinni ja niin kuin silleen, että hohoti hoijakkaa, juupati juutaas ja näin. Että se, niin kuin se tavallaan, nämä hahmot ei tunnu miltään, ja sekin vielä just, että koska, ja minä syytän siitä ihan täysin tuollaista rakennetta, koska niin kuin, se, niin kuin se tavallaan niin kuin se ei tunnu tarinalta, ja just se, että niin kuin tavallaan siihen niiden maailmaan on tosi mahdoton päästä, koska ne vielä vaihtuu tosi vikkelään ne eri chapterit siellä ja muuta kaikkea sellaista. Niin tavallaan se, minkä pitäisi olla sellaista järkevää pohjustusta tai sellaista, niin se ei sitten ole. Ja just tässä on vielä yksi sellainen sen tyylinen hahmo, en tosiaan nyt spoilaa yhtään, mutta sen tyylinen hahmo, mistä minä yleensä juuri nimenomaisesti tykkään, no nyt saatoin jo ehkä jo, sekin jo saattaa olla pieni spoileri, mutta jätän sen siihen. Mutta tässä hänenkään niin kuin, se oli ihan niin kuin se ja sama. Ei, niin kuin, ei tuntunut yhtään missään. Eikä hän niin kuin välttämättä näytellyt yhtään huonosti eikä mitään sellaista. Mutta se oli vaan silleen, että no, joo. Se oli nyt sellainen shakkinappula, mitä nyt siirrettiin tuosta niin kuin F6:sta G3:een tai jotain muuta vastaavaa. Niin kuin, että siis niin kuin, se on niin kuin silleen, että no niin, juupati juu. Se kaikki niin kuin se tavallaan, se juoni on niin sen teeman armoilla, ja nämä hahmot on niin sen juonen armoilla, että niillä ei niinku lopulta ole millään, mitä tässä tapahtuu, ei lopulta ollut minulle niinku yhtään mitään väliä. Here, kitty, kitty, kitty. You believe me? Here, kitty, kitty, kitty. Sitten kun tämä oli myöskin ihan niinku tavattoman osoitteleva elokuva. Siis niinku silleen kirjoitettu silleen, siis niinku, että tämä ei ollut. Kun sitten taas jotkut on sellaisia superöverin hauskoja, että ne niinku vetää niinku silleen vähän sopivasti lekkeriksi. Tämä ei todellakaan vedä mitään lekkeriksi. Tämä on niinku hyvin silleen niinku, silleen jo ylähuuli kireänä niinku kyllä sen koko niinku homman ajan. Vähän jopa, no siis siellä on tämmöisiä pieniä koomisia kevennyshetkiä kyllä, mutta nekin nyt oli aika joutavan päiväisiä ja näin. Tämä ei niinku mene sellaiseksi niinku troma-ilotteluksi sen teeman kanssa kuitenkaan, mutta sitten kun se ei myöskään toimi sellaisena niinku vakavasti otettavana draamana, niin se jää just siihen sellaiseen ikävään välikäteen ja puristukseen, että se ei ole niinku mitään silleen niinku kunnolla. Se on taas vähän jokaiselle vähän jotakin, mutta se ei ole niinku kenellekään mitään ja niinku kunnolla. Hei, kiri, kiri, kiri. Sitten kun tämä on vielä kauhean sellainen, niin kuin just se, että kun tässä on se rakenne sellainen huolella laadittu, niin kuin taas niin kuin teknisesti todella huolella laadittu niin kuin se sellainen rakenne, että on niitä lunastuksia ja istutuksia ja vaihdetaan sitä chapteria vähän väliä ja muuta kaikkea, pompitaan ajassa, e-suti, taas-suti ja muuta kaikkea tällaista. Niin sitten kuitenkin, vaikka niin kuin, sekään ei sitten kuitenkaan ole sellainen niin kuin hyvä tekosyy, vaikka niin kuin, esimerkiksi niin kuin nopeuttaa sitä hommaa tai niin kuin tehdä sitä sit silleen niin kuin sukkelan vikkelästi tai silleen, niin kuin, että niin kuin, okei, en nyt välttämättä haluaisi, että tämä muuttuisi sellaiseksi 90-luvun musiikkivideoleikkaukseksi, että tämä on Pat, ja nyt hänelle käy tällä lailla, hän liukastuu, wow, tai jotain muuta vastaavaa. Mutta niin kuin, kun siinä vaikka siellä täällä niin kuin iso osa tätä elokuvaa tapahtuu yhdessä motellihuoneessa. Ja se alkoi jo oikeasti tuntua sellaiselta niin kuin Ulli Lommel-elokuvalta. Siis sellaiselta niin kuin tommoisella samanlaisella kameralla kuin tämä on kuvattu, niin sellaisella kuvatulta ihme niin kuin käsivaraa digiheilutus hommalta. Ainoastaan vain niin kuin teknisesti hyvin toteutettuna. Mutta sitä vain niin kuin möllötellään siellä hotellihuoneessa ja samoja juttuja käydään läpi niin kuin uudestaan ja uudestaan. Ja sitten oot silleen, että niin kuin, että joo, tämä nyt vähän niin kuin tuli jo selväksi. Että okei, lopulta se sitten niin kuin johtaa kyllä paikkoihin.
mutta niinku se tuntuu niinku siltä kuin, että okei, no meillä on nyt tämä lavaste ja meidän täytyy nyt saada tästä lavasteesta niinku rahoillemme vastinetta. Et kyllä meidän vähintään puoli elokuvaa on täällä nyt nyhjättävä. No mitä täällä nyt tehdään? No en minä tiedä, jauhitaan sitä samaa shaisea nyt taas uudestaan vaan. No. Maybe I lied. Sitten kun dialogikin oli sellaista ihan ihme julistamista aina välillä, että vaikka niitä asioita sitten niinku myöhemmin joo käännetään päälailleen, niin se silti niinku, se ei se jo alun perin tuntuu typerältä, ja sitten kun se käännetään päälailleen, niin se tuntuu vaan toiseen suuntaan typerältä. Että se ei ole niinku silleen, niinku minä en vaan niinku saanut mistään oikein mitään kunnon otetta. Ja sitten vielä mitä pitemmälle se menee, niin sitä enemmän sinne tulee sellaisia täystampio sivuhahmoja, mitkä oli niin onnettoman typeriä karaktereja, ettei niinku mitään järkeä eikä mitään. Ja nekin taas kerran palvelevat sitä suurta teemaa ja muuta kaikkea tällaista. Mutta kun silleen niinku ihan sama, ei tuntunut missään. Ja tota, niin. Ikävä nyt päättää näin negatiivisiin tunnelmiin tämä, mutta niinku ei voi muuta sanoa kuin, että ei nyt oikein lämmettänyt. Strange Darling, mutta kaikkia muita tuntuu lämmittävän, joten eihän siinä. Siis hyvä juttu vaan, ja jos niinku tosiaan näistä teemoista ja muusta tällaista saa niinku jotain ajattelemisen aihetta tai puheenaihetta tai ne avaa uusia kulmia, niin sehän on tietenkin vaan aina hieno ja upea juttu sitten. Ja sillä tavalla, eli ei nyt oikein kyllä vakuuttanut. Tämä ei ollut kovin rohkea elokuva, tämä ei ollut kovin, tosiaan itselleni henkilökohtaisesti kovin mielenkiintoinen elokuva. Tämä ei mistään kohtaa ollut vangitseva elokuva. Tämä oli vaan niin kuin Lallin saarnat tälle illalle, osa 7 tyyppinen juttu. Nyt ei kyllä taas tiedä enää mitä helvettiä sössätä enää itsekään. Huhhuh. Joo, tiedän. Katsokaa tarkemmat horinat, tai en tiedä, niin kuin heti elokuvan päättymisen jälkeiset horinat sieltä Raulin kanavalta. Ehkä uni alkaa jo sen verran painaa, että niistä saa enemmän tolkkua sitten tuolta muutama tunti sitten. Ja näin lyhkäiseksi tosiaan tällä kertaa jäi meidän Night Visions-vierailumme. Tosin en tiedä, että kuinka lyhkäinen tästä videosta sitten taas tulee. Sehän riippuu ihan siitä, että kuinka lyhkäiseksi minä jaksan omia horinoitani tästä typistelle ja kuinka paljon niitä alun perinkin on sinne ilmestynyt. Ja sillä viisiin. Mutta jos satut tykkäämään näistä tämän tyylisistä videoista, niin kuin juuri tämä on, ja toivon todella, että tykkäät, koska vaikka nämä on näitä mahdollisimman niin kuin, silleen, minä vähän puoleksi häpeän näitä, kun nämä on niin silleen teknisesti käppäisiä ja minä vaan lätkin Premieressä klipit yhteen ja vähän nyt äänelle teen asioita, että niin kuin edes jotain, niin kuin, että se nyt olisi niin kuin ihan kamalaa kuultavaa tai ainakin niin paljon kuin nyt osaan ja sillä lailla. Mutta että näitä on siitä huolimatta tosi hauska tehdä, on tosi jotenkin katarttista jopa niin kuin päästä jauhamaan sitä leffasta jollekulle, vaikka se sitten onkin herra eloton kamera nauhuri tuossa, mutta siitä huolimatta jollekulle niin kuin päästä jorisemaan siitä näkemästä leffasta, niin jos tykkää tämän tyylisistä videoista, niin niitä on tälle kanavalleni tulossa joulukuussa aimoannos lisää, ja kun sanon aimoannos, niin tarkoitan, että ihan siis perkuleesti, varmasti enemmän kuin kenenkään sietokyky kestää, eli jos siis tämmönen maittaa, niin kannattaa ehdottomasti laittaa. Kaikista niistä asioista en ole sitten yhtä niin kuin kontroversaalisti eri mieltä kuin Strange Darlingista, sanottakoon nyt tässä vaiheessa, että joskus olen myös ihan niin kuin silleen ihminen ja järkevä ja näin poispäin. Mutta niin kuin niin kannattaa tosiaan korvamerkitä tämä kanava, kannattaa pitää sitä silmällä. Joulukuussa nimittäin lävähtää erinäköisiä asioita tiskiin, mitä on tässä pikkuhiljaa kaikkien selkien takana juodiskeltuja sillä lailla ja kaikkea muuta tällaista hauskaa ja hienoa. Mutta joo, eipä siinä nyt sitten varmaan tavataan taas jossakin vaiheessa ja viimeistään nyt sitten joulukuussa sitten, ellei kotivideopulkka lätkähdä tässä vielä sitä ennen tai katsotaanpa nyt mitenkä käy.
ja näinpä ja noinpa. Eli ei muuta kuin oikein hyvää yötä ja nythän on oikein kaunis, kuulas, esitalvinen tai alkutalvinen yö. Oikein melkein täysikuukin tuota paistetaan. Se oli itse asiassa keskiviikkona se täysikuu, ei kun torstaina oli täysikuu. Ja tuota, nytkin melkein täysikuu, joten juuri tällainen oikein sopiva Night Visionimainen kauhu- ja genre-elokuva suotuisa yö tekisi mieleni lähteä tuonne kylälle rilluttelemaan ja etsimään vaikeuksia, mutta enpä taida tänäpä lähteä nukkumaan. Eli hei hei!